Nyt olisi luvassa vähän käyttöautoremppaa. Mulla on tommonen Jeeppi tosiaan käyttiksenä Cherokee XJ. Tuo on niinku 2000 vuosimallin, mutta rekisteröity 2001. Ja siinä on niinku, sillä on ajettu jotain 200 000 pikkasen päälle. Siinä on, sitä ei ole kauheasti harrastettu, vaan se on tommonen aika orkkis ja se nyt tarkoittaa myös sitä, että siellä on kuluneita osia. Mutta siinä oli viime katsastuksessa vuosi sitten, oli noin etuperän ristinivelet ne oli ruosteiset, mutta se katsastusmies katsoi, että rasvaat niitä vähän ja ne oli varmaan silloin ihan ok, koska muistan, että se kokeili niitä. Mutta mä rasvasin ne viime syksynä ja luulen, että siinä on ehkä vähän myöhässä se rasvaus viime talven aikana niin sitten kulu ilmeisesti loppuun tai sieltä lähti jotain neulalaakereita tai muuta pois ja siellä on aika kovasti pitävät ääntä sitten kun on etuperään laittaa vedon päälle, että mä ajan yleensä tuolla takavedolla silloin kun ei tarvi nelivetoa, niin sitä etuperän niin kun, noita ongelmia tai ristinivelten väljyyttä ei oikeastaan niin kun huomannut. Et vasta sitten kun kytkee nelivedon päälle ja kääntää pyöriä, niin se niin kun, kyllä sitten ilmoittaa itsestään aika hyvin, että siellä on aika iso välys ja mä en ole viittinyt sillä nyt ajaa ollenkaan sen jälkeen kun mä tuon homman spottasin ja siinä on edelleen talvirenkaatkin alla, että mä oon ajellut vaan nyt Amazonilla koko alkukesän ja tääkin nyt pitäisi tehdä. Mulla alkoi loma, niin mä ajattelin, että mä voisin tän tehdä. Mä hommasin noi ristinivelet siihen. Eli tällaiset muukin kamppeet, nämä on pyörinyt auton perässä, sen takia tää on tämmönen rujo tää pakkaus, mutta tollasella numerolla löytyy Meksikossa tehdyt näköjään. Mä katoin jonkun YouTube-videon, missä tommoseen niinku vaihdettiin ristinivelet ja mä niinku vähän pelosekasin tuntein odotan, että mitä on edessä, että toivottavasti ei joudu noita etunapoja vaihtaan, että se on vähän kalliimpi homma kuin nää. Et Jenkeissä tää maksaa $15 tai makso siinä videolla, mikä oli 6 vuotta vanha. Ja tää oli yli 60 mun mielestä Southwest Tradeillä yksi. niin mutta ei se mitään. Jos tällä saatan kuntoon, niin ei se siitä hommasta kallis ole. $15 olisi tietysti paljon vähemmän. Aletaan hommiin, niin saadaan nämä vaihdettua. Täällä on aika selkeä välys. Tää on joku rasva tai tämmönen niinku, mikä pitäisi estää muka veden pääseminen tonne. Mutta ilmeisesti se ei oikein toimi. Mutta täällä on niinku todella iso välys. Tän takia mä en oo viittinyt täällä ajaa, että mä luulen, että täältä puuttuu neulalaakereita.
levyt ne on aika hyvät, ei ne ole mitenkään vaihtokunnossa vielä. Aika. Tuolla on vielä välystä tuolla Pinionin laakerissa, sekin pitäisi säätää. Pitää kyllä aika ääne. No, toivotaan, että näiden vaihtaminen auttaa. Jos ei auta, niin sitten on tai kyllä mun se Pinionin välyskin pitää säätää, mutta toivottavasti siellä ei ole mitään isompaa jumppaa sitten luvassa. No. Lukkopihdit, ne on näppärät näiden poistamisessa. Sokkatapit lähtee ehkä mun kokemuksen mukaan näteimmin tälleen lukkopihdeillä ja vähän vasaralla avittain. Täällä on kuulemma semmonen jousiprikka, mikä sit kannattaa laittaa tonne. Ei se pidä muuta kuin tän välyksen, vaan ettei tää siellä hierounnut sitten auki. Tai hieronnut vasten. Tää keskimutteri on 3/6. Sen katoin jo siitä videolta. Kokeillaan, lähteekö tälle. Näytetään Makitan voima. Onko tää pöllä? Sehän lähti nätisti. Siinä videolla se heppu taisteli tän. Katos, tämähän on aivan. Onks tää niinku irti? Mut tää nyt lupaa sitäkin, että tää tulee helposti irti tästä tää napa, koska tää niinku vetari on näin irti täällä. Niin se heppu siinä videolla taisteli tän kanssa vähän ja joutui levyä pitää paikallaan, mutta tuolla Makitalla tää näköjään. Eli mulla on tää tämmönen järeempi Makitan pulttipyssy, niin tää on kyllä hyvä laite. Sillä vaan rikkookin äkkiä asioita. Joo. Mitäs nää olikaan? Noniin. Tämähän on ollut jollain auki. Täällä on kuparitahnaa. Ja tosiaan näihin ei 6-kulmanen hylsy käy, että mun piti hakea tommonen tästä toisesta rakennuksesta. Mutta toinen lupasi ainakin sen, että ne lähtee irti. Että olisiko tässä tää napa sit vaihettu. Toi ristinivel ei näytä siltä, että sitä olisi vaihettu. Niin. No, kohta se nähdään, että onko siellä välystä tässä laakerissa. Niin mä tällä laitan.
Joo, nyt pitäisi saada toi napa liikkuun ulos. Tämä vetari ei tosiaan ota vastaan nyt, että se on hyvä, mutta siinä on, se on tähän spindeliin tai niin siihen on sit sovite tällä navalla, että se tulee keskelle ja se on semmonen tätä koko luokkaa, niin se voi olla tossa vähän jumissa. Mä otan tosta jonkun moskan, että mä saan tänne vähän liikettä, niin katsotaan mihin mä tän saan laitettua. Täällä ei kauheasti näe mitä tekee, mutta se on vielä liikkunut. Voisin tietysti ottaa tuon paineilma taltankin. Sillä voisi saada aika hyvin tonne runtuu tohon kappaleeseen, niin jos se lähtisi sillä vähän heltymään tosta. Pistetään kompura päälle. Sehän lähti kivuttomasti. Jarrukilpi on vähän syöpynyt, mutta laakeri on kyllä hyvä. Tää on vaihdettu kyllä pakosti. Tää on sen verran naheekin vielä. Tää näyttää rumalta, mutta mä oon melko varma, että tää on vaihdettu. Tosta ehkä pitää ottaa viilalla, kun mä tuolla paineilmataltalla tohon löin, niin pitää toi ottaa tasaiseksi. Tosin ei se kyllä mihinkään, sehän ei vastaa mihinkään, koska se kiinnityspinta on tuolla juuressa, toi ohut. Niin ei tollakaan väliä tolla jäljellä. Joo, ja tää on ollut irti, koska tässäkin on kuparitahnaa tässä vetarissa. Jes, mut nyt päästään vaihtaan tätä itse potilasta. Oho. aika karu. Ei ihme, jos se on vähän ääntä pitänyt. Eihän tää edes enää kunnolla taivu. Todella surkeassa kunnossa. Eli täällä jossain on semmoset C-klipsit, mitkä pitää ensin ottaa pois. On niinku tuolla mä kaivelen niitä vähän esille. Oho. Sieltä yksi tippukin jo. Tuolta lähti ainakin osa. Sieltä lähti toinen puolikas. Nyt näyttää, että tässä ei edes oo sitä. Vai onko toi? Pitää kääntää toistepäin. Täältä on varmaan kyllä tippunut koko C-klipsi pois. Tää ei näyttää siltä, että siellä ei oo mitään. Joo. Sitten, mitäs täältä löydetään?
Sieltä lähti osa. Eli nämä on tämmösiä. Tää meni puoliksi, tää on niin kovaa. Eli tuolla olisi vielä yksi. Täältä on lähtenyt näköjään pala tosta rasvakupistakin. Molemmin puolin itse asiassa. Tää tulee ihan tämmöisenä paloina sieltä pois. Nyt se näyttäisi, että se on joka puolelta pois. Tuosta näkyy kuinka pahasti hajalla tää ristinivel on ollut, että ihan hyvä, etten ajanut sillä enää. Yeah. Sitä voi vaan kuvitella, että kuinka paljon tätä piti ääntä siellä sitten, kun oli veto päällä. Mulla on kyllä tuo rasvaprässi, mutta periaatteessa mä voisin tietysti näyttää, miten sen saa ehkä tälläkin ruuvipenkillä irti. Ei noi prässithän ei ole mitään kalliita nykyään ja monella semmonen on, mutta kokeillaan nyt kuitenkin, että lähteekö tää tällä mihinkään. Saadaanko tarpeeksi voimaa. Suuri osa, kuka näitä katsoo, niin on varmaan itse tehnyt enemmän näitä hommia kuin minä, mutta jos siellä nyt joku on, kuka ei ole tehnyt, niin katsotaan nyt tääkin homma tälleen. Voi olla, että tää vaatisi lämpöä, mutta kokeillaan.
se on niin jumissa siellä, kun siinä pitää saada niinku liikkuun tämä ja toi. Niin kyllä se niinku kokeilen noita toisia tosta. Näitä, jos nää liikahtais paremmin. Tärkeintähän tässä olisi saada se niinku liike vaan suoraan, että se niinku, ettei yhtään vinoon laita noita. Kyllä se niinku liikahti, mutta mä en haluais sitäkään niinku, siinä käy äkkiä niin, että no kyllä se liikkuu, molemmat liikkuu läpi. Eli toi meni vähän sisään ja toi tuli vähän ulos. Tää nyt on aika vahva tää muoto tässä. Et sitä ei ihan heti ruuvipenkissä paina solmuun, mutta isolla prässillä se voisi painaakin solmuun. No niin. Se lähti liikkuu. Olisiko siellä ollut joku C-klipin palanen? En ole ihan varma. Mun mielestä mä yritin kyllä ottaa ne tarkkaan pois. Noin. Niin, otetaankohan vielä vähän. Mä en paina läpi asti, niin se on helpompi sitten ottaa sekin puoli irti siitä. Noin. Ei ne tainnut ne mun rasvat mennä tänne ollenkaan viime vuonna. Tää on tämmöstä aika silppuna ovat noi laakerit täällä. Ja sitten tää toinen puoli pitää painaa nyt sitten toiseen suuntaan tästä. Tämän takia mä en painanut sitä ihan läpi asti, koska nyt tässä vaiheessa mä joutuisin sitten, olisi vaikeuksia saada kaikki asiat linjaan tossa. No, tää painaa sen verran, että täällä ei oikeastaan niitä laakereita enää ollut muuta kuin tällaista silppua. Noin. Ja sit noi toiset. Ai niin, olisiko tää pitänyt merkata? No en mä usko, että näissä
Vetareissa se on niin tarkkaa. Mä en nyt yhtään katsonut, että kummilta enää lähti tosta. Kardaanissa se on tarkempaa, että se on tasapainossa. Otan vertailun vuoksi toisen tuossa prässillä. Kun lähti liikkuu, painan toiseen suuntaan sitä. On tässä niinku prässissä selkeästi helpompi tää homma tehdä. Vähän saisi tulla ulospäin. Tää lähti ihan ilman ruuvipenkkiä. Jep. Täällä ei ollut enää laakereita, neuloja ollenkaan jäljellä. Hankala pitää pystyssä täällä. Lähtee heti kampeen sivuun. Ilmankostoi on toi. Tuli vähän liian pitkälle toi kuppi tuolta, niin se on vinossa. Mä menen takas tonne ruuvipenkille. Joo, täältäkin oli kaikki laakerit tullut jo ulos. Nyt on tietysti voisi putsailla. En mä nyt rupea liioittelemaan, tää on käyttöauto. Niin mut jos vähän putsailis ja kokois sen. Täällä on ihan sikakuuma täällä tallilla, vaikka tuo ulkonahan on siis kuuma. Siellä on joku, en mä tiedä, 25, mutta on semmonen niinku kuuma ja kostee. Ja tää sisällä on niinku paljon viileämpi, mutta silti mä hikoilen kuin pieni sika, että ei oo kivaa nytte. Tässä on toi Moogin nivel. Tää on tosiaan niinku rasvanipallinen nivel nyt sitten. Ja siinä on niinku yksi nippa, mistä tää niinku kokonaan
rasvaantuu sitten. Mutta mun pitää nyt alkaa laittaa tätä paikalleen. Täällä on nämä C-klipitkin uudet. Näitä ei kannata kauheasti hukata näitä tai tiputella näitä kuppeja, kun täällä on noin neulalaakerit. Mä laitan sen vähän tonne kauemmas. Itse asiassa mä otan kaikki ne irti nyt tässä vaiheessa, kun ne pitää ottaa kuitenkin. Noin. Sitten mä voisin laittaa tänne. Näähän on niinku rasvattu jo valmiiksi ja sitten siellä on se rasvanippa, mutta mä nyt laitan tänne töräyksen rasvaa ja tästä vähän tolleen kiinni. Siitä on aikaa, kun mä oon viimeksi tällaisen asennellut, että jos jotain menee pieleen, niin se johtuu sit siitä. Tää nyt on jotain SKF-rasvaa eri väristä, mutta tää on Wilperin rasvaa, että tässähän ei ole sellaisia, niin kuin tää nyt ei ole pyöränlaakeri. Mutta toivon, että se tuolla toimii ihan yhtä lailla. Noin, tuo meni aika snätisti. Joo, siitä tulee nyt vähän jo rasvaa ulos, koska se on niinku täys. Toi ei vielä ole sisällä. Mietin, että mä voisin asentaa sen toisen tässä samalla ja sit vasta painella ne niinku ihan kiinni ja asentaa ne C-klipit sit viimeiseksi. Ja jos tässä nyt oli joku asennus, että taisi pitänyt asentaa tiettyyn asentoon, niin sitä ei nyt tehty. Koska mä en kattonut missä asennossa se oli toi kardaani kuin vetoakseli tässä. Liikaa kardaanien kanssa pelleily. Ei nyt tarvi tuon syvemmälle. Se riittää, että sinne saa sen C-klipin asennettua.
se aika, kun etsitään C-klippejä sitten ympäri tallia. Ei, kyllä se meni aika kivasti sinne uraan, eikä pompannut mihinkään. Mä saisin ton. Toi on nyt mennyt jo vähän niinku yli toi toinen. Mut mun pitäisi saada sitä niinku ulospäin. Ja tätä sisäänpäin. Sehän lipsahti sinne. Nyt kun se pysyy paikallaan, niin sit mä voin tän puristaa. Jos se ei nyt mene tarpeeksi syvälle. Menee se kun. Onkohan tää päässyt vähän muuttumaan tossa. Mutta mä nyt yritän laittaa ton C-klipin tonne paikalle. Menisikö se jo? Joo. Saan sen nyt paikalleen. Lyön sen vaan tänne pohjaan. Näytistihän tää liikkuu, ei ole mitään ongelmaa. Se on se meidän rasvanippo täällä. Nämä on tällaisia niin kuin aika olemattomia osia.
mulla ei ole tuohon sopivaa sitä rasvauspäätä. Tuohon voi vaihtaa tavallisen rasvanipan niin kuin rasvauksen ajaksi, että pitää tavallaan korkkina tossa. Mutta mä laitoin sinne sen verran rasvaa, että se pursus ulos tuolta, niin se on niinku ihan riittävästi nyt tähän hätään, että mä en rupea rasvailemaan sitä enää tässä uudestaan. Sitten mulla on tuommoista kuparitahnaa tai kuparipasta. Tätä mä meinasin laittaa sitten niinku pultteihin ja tuohon splainiin, mikä tän on tää spoori, niin siihen ja eiköhän tätä voisi koittaa tonne autoon kiinni. Noin. Ei tätä nyt tarvi niin hirveästi tänne viljellä, mutta laitetaan nyt vähän tohon noihin pultin reikiin. Mä en usko, että tääkään pinta kauheasti edes. No joo, ehkä se siihen saattaa jumahtaa toi napa. Mutta vedetään nyt tähänkin vielä lisää, että kun se ei äsken ainakaan ollut jumahtanut siihen. Sitten siihen tulee varmaan toi. Katoin yhden videon, missä se heppu veti niinku tähänkin kaikkiin pintoihin vähän rasvaa ja mun mielestä se oli ehkä vähän liioittelua, mutta no. Tää on ainakin näyttäisi olevan symmetrinen. Onko tää näin, kun tää tuntuu jotenkin oudolta? Kai sen kuuluu ottaa tohon kiinni. Tää on varmaan vaan vääntynyt. Tää on aika ruosteisen oloinen tää jarrukilpi. Vai kuuluuko se olla näin? Sen kuuluu olla näin. Noikä. Näähän ei oo tosta ottaneet. Et se on korkeintaan tuolta ihan päästä, kun se on kavennettu toi pultti. Mä heitän sinne vähän kuparitahnaa ja jos ne reijät nyt on täällä.
tuossa noin niinku jostain lähteestä katoin, että se olisi 150 foot-pounds ja sitten se on newtonmetrejä. Yksi oli, onko se 1,35, jotain semmoista niin kuin newtonmetriä, eli sitten se tekisi niin kuin suunnilleen 200. Eli sen verran kun tästä nyt lähtee eli sitten samalla logiikalla, että jos se ei pitänyt äsken paikkansa, että mä niin kun, että olikin newtonmetreinä tää mun vermes, niin mun pitää sitten myös niin kun ne katsoa kuosiin. Mutta tässä se heppu teki silleen, että se laittoi levyn ja ruuvarin tosta läpi. Mä en niin pelkää, että noi pultin kannat menee mikään, niin, tai pultin juuret, niin katsotaan, jos tällä onnistuu. Jos se, tässä on tietysti, että lähteekö se sitten toi auto liikkeelle. Jos saa, niin sitten kiristän tällä, jos en, niin sitten mä otan ton levyn siihen. Taas ne vielä ne uusiksi ne. Eli jos ne oli 75, niin sit se on jo niinku 100. Se on vähän yli 100 newtonmetriä. Katsotaan. Jos pistäisi sinne vaikka 100. No, tuossa on 112. On varmaan ihan ok. Aika lähellä se oli. No. Tai toinen rengas maassa. Nyt tulee jousipirkka. Ja sitten tulee tää, mikä tää nyt onkaan. Nää Jeepin jarrusatulan pultit on kyllä aika naurettavan kokoisia. Tottunut, mitä noissa vanhoissa Volvoissa on, niin ne on niinku tuplaten tää vahvuisia varmaan ne pultit. Ei se nyt tarvi pitää se paikallaan, että
Nämä mä rasvasin nämä nivelet. Täällä kattelin, että koiranluun kumit on ihan loppu. Sitten on toi kallistuksen vakaajan kumi on kanssa niin kuin vaihtokunnossa. Jos tekis nyt yhden homman kerrallaan. Toi välys tuolla etuperässä pitää kyllä niin kuin kattoo. Se on aika iso välys. Saisinkohan mä sen tässä tehtyä vai pitääkö mun mennä rasvamontulle? Tuo ulkon on niin järjettömän kuuma. Mä saan sen kyllä purettua varmaankin tässä, mutta sitten mä nyt kattelin, että siihen on niinku ihan oikea virallinen tapa, että miten se kannattaisi tehdä, tai siis pitäisi tehdä, mutta se vaatisi sen, että mä purkaisin koko niin kuin perämurikan ja niin kuin tasauspyörästön sieltä pois, että saadaan toi niin kuin pinion laakerin se niin kuin momentti oikeaksi, että siihen tulee joku tietty tavallaan niin kuin, vastus sit siihen. Mutta mitä mä nyt oon niitä videoita kattonut, niin aika moni on luovuttanut. Lait vetarin pois. Mulla jäi lause kesken tuossa äsken, kun olin selittämässä sitä pinionlaakeri-asiaa, mutta en muista enää mihin kohtaan, tai siis en huomannut missä kohtaa akku loppu. Niin nyt lähdin tekemään tätä toista ja ajattelin, että en kuvaa tätä, mutta tää on tosiaan, täällä ei ole varmaan yhtään laakerikuulaa, tai siis rullaa jäljellä. Tää on niinku, tää on ollut todella paha. Et hyvä, että en ollut ajanut sitten tällä enää kun huomasin tämän välyksen, että se piti itse asiassa siitä sen huomas, vaikka mulla ei ollut veto päällä, niin jarrutti, niin silloin piti jotain ääntä muistaakseni toi vetarit edessä ja sitten kaveri meinasi, että se olisi niinku nämä ristinivelet, mutta ei ihmeen vähän nämä piti ääntä. Sitten vasta kun laittoi vedon päälle ja tuossa viime talvenakaan ei hirveästi nelivetoa tarvinnut, niin ollut lähinnä takavedolla tai jeppi käytössä. Mäpä purantan ja kokoon uusilla ristinivelillä ja katsotaan mitä jaksaako vielä tehdä jotain. Että täällä on ihan sika kuuma tosiaan, niin kuin sanoin, niin naama hiessä väännän. Eli mä sain nyt noin vetarien noin ristinivelet vaihettua. Ja nyt olisi toi periaatteessa voisin ottaa tän tälleen ajoon, mutta kun mulla on tää, näkyykö siitä, kun siellä on aika iso välys tuossa pinion laakerissa. Ja nyt kun tää on tässä pukeilla, laitoin tää etupään pukeille ja sitten tää on nyt vähän ikävä paikka tässä tietysti maan tasalla tehdä tällaista. Vaihtoehtona on mennä tonne kuumaan ulos rasvamontulle ja sekään ei kiinnosta. Niin ehkä mä tässä kokeilen tätä täällä tehdä ja ekana tosta nyt pitäisi ottaa noin irti nää, mitkä pitää ristiniveltä kiinni ja sitten ruveta purkaa ja tosiaan tää
mun homma ei nyt tuu ole mitenkään semmonen, miten nämä kuuluisi tehdä, koska tää on ilmeisesti aika tarkka, tää laakerin välyksen säätö, että jos sen haluaa tehdä niin kuin ihan viimeisen päälle hyvin, ja silloin sieltä pitäisi olla myös tasauspyörästö ja niin kuin perämurikka pois. Et silloin säädetään pelkkä pinion-akselin laakerivälys. Mutta tosiaan nyt kun mulla on peränipussa, mulla on vanhat laakerit, kaikki on niin kuin vanhaa osaa. Mä yritän vaan saada ton niin kuin välyksen pienemmäksi. Mä en sitä halua nyt niin kuin saada kokonaan pois välttämättä. Et sinne saattaa jäädä pieni välys, mutta kunhan se olisi niin kuin pienempi kuin nykyinen, niin se on hyvä. Ja näin. Katsotaan, availlaan toi nyt ja katsotaan, että on kaikki osat ehjää. Että mun pitää joka tapauksessa se avata, kun näkyy, että öljyä on tullut tuohon, niin mun on pitänyt vaihtaa toi Stefa tosta. Niin tehdään samalla toi välyksen säätö tuohon. Ja mä oon sen verran tosiaan tätä tutkinut, että siellä on simmilevyjä laakerin alla. Ja niitä simmilevyjä poistamalla, niin kuin vähentämällä sitä paksuutta, minkä ne muodostaa, niin sitten mä saisin niin kuin sitä laakerivälystä pienemmäksi. Semmonen. Oho. Tää on vähän erinäköinen kuin ne mitä mä oon tuolla nähnyt YouTubessa. Ei siellä tällaista levyä ollut missään. Nyt en tiedä mikä tää on. Tai se väliä semmonen siellä oli. Katos. Tämähän lähti nätisti. Kaikki muut on joutunut lämmittää tämän laakerin, että tämän sisäkoolin, että se on lähtenyt tosta pois. Mutta tämähän tuli tuolta ihan itsestä. No ei nyt ihan itsestään, mutta silleen nahjasti kivasti. No, mulla jotka tää ei mahu tonne. Tämä ei mahukaan tonne. Tämä magneetti pitää hakea eri magneetit. Eli täällä välissä pitäisi nyt olla niitä simmejä sitten. Ei, mikä vittu tää on krymppirengas? Onks tää 10-30 perä lainkaan? Eihän tää loukkaa sellaisia. Jaa. Eli nyt mulla onkin sit selvitettävä, että miten tätä säädetään.
Onko tää joku 10.3 vitone? Joo. Mä kerran ostin tällaisen nimittäin jo. Mutta tosiaan niin kun palautin, koska sit mä tutkin asiaa ja tässä piti olla 10.30 perä, mitä säädetään simmilevyillä. Ja nyt mä en tiedä, miten tätä säädetään, koska mä oon tutkinut vaan sitä. Pistetään toi tohon ja mennään vähän kuukkeloimaan tätä asiaa. Ehkä se siitä selviää. Eikä onneksi tällä ei ole nyt päivän päällä kiire tällä autolla, että tää voi jäädä tähän mun puolesta tänne talliin, kun on noita muita katon alustiloja sitten rodeilla. Mä sitä vähän selvittelin tossa, että miten se toi grass sleeve, tai mikä tän on, krymppirengas suomeksi, niin miten sen pitäisi krympata. Ja tää näyttää siltä, että tätä ei kyllä kauheasti ole. Tää ei ole vielä niin kuin mennyt kauheasti lyttyyn. Se ei kuulemma säädä sitä pinion välystä, mutta se pitää sen niin kuin esijännityksen ilmeisesti jotenkin tossa. Ei anteeksi pinion välystä, vaan pinion laakerin välystä. Ja tämä, mitä mä nyt tuossa lueskelin tai katoin videoita lähinnä, niin ilmeisesti noita aika lailla säädetään sillä, että sinne laitetaan toi. Että se voi ihan tuolla iskukoneella säätää. No, mites tää nyt jämähti tähän näin paljon, kun mä ois laittanut sitä vielä kunnolla paikalle. Sitäköhän se mitenkään. Tää ei. Noin. Ei. Ja se ei mene niinku ton syvemmällä. Onko se joku kohta, minkä. Siis se menee sinne kun painaa, mutta mikä siellä ottaa vastaan? Ei kun niin, täällä on. Okei, nyt näin. Joo. Pitäisiköhän siinä on vähän laittaa rasvaa. Mitä se nyt on? Siinä on semmonen pieni olkapää, kun tää spoori loppuu, niin sen jälkeen se olisi niinku tiiviimpi, mutta tää tuli kyllä niin nätisti täältä pois, että mä ihmettelen, että miksi tää nyt ei mene yhtä nätisti sinne paikalle. Mä voisin lyödä sen sinne, kyllä, mutta no, ehkä se voi jotenkin ottaa tohon nyt sitten. Kyllä se sinne menee, kun mä käyn hakemaan jonkun sopivan
putkenpätkän tai jotain, millä mä tuosta vähän avitan. No, se nyt rahisee. Se on ihan puhas kyllä. Eli ne videot, mitä mä katoin, niin ne tosiaan neuvoo, että laittais vaan tän nippuun ja vähitellen kokeilis sen tuolla Impact Wrenchillä, eli tuolla iskukoneella niin kuin hiljaa niin pikkasen kerrallaan ja sen välyksen sieltä pois sit sais sen avulla. Että se krymppäisi sen krymppirenkaan sieltä sitten. Mä toivon, että se nyt menisi niin, koska se kuulostaa niin kuin tosi vähän ehkä jopa liian helpolta. Mut, jos mä nyt uskottais, että se menee sillä. Ja mä nyt laitan tän uuden Stefankin tänne saman tien. Koska sit mun ei tarvi ottaa tätä irti enää, kun se on valmis. No, jännästi löin sen alle. Kyllä se siellä pitää. Tuo reuna meni tosta vähän niin sanotusti vituiksi, mutta ei se meitä haittaa. Tähän voisi laittaa vähän öljyä, ettei sitten oho, kamera on kääntynyt. Sitten näkyykö sieltä mitään. Sitten siinä ohjeessa oli, että öljyä aika lailla täältä että se öljy olisi niin kuin toimisi liukasteena siinä, että jos tää prikka ja sitten se mutteri olisi niin kuin öljyiset. Missä se mun mutteri on tuolla? Ja sitten siinä oli vähän niin kuin ajatuksena, että siinä tätä ei pidettäisi millään kiinni, vaan että antaisi tämän iskukoneen niin kuin hoitaa se työ ja aina välillä kokeilla, että miten paljon se välys on poistunut.
aavistuksen välystä vielä. No. Musta se on nyt niinku todella hyvä. Eli tuolla on kyllä siis hammasvälystä, mutta tää niin kun pinion laakerin välys, niin siellä ei ole yhtään päittäysvälystä. Se meni justiinsa mun mielestä nappiin se kiristys. Pyörii ihan nätisti niin kuin aikaisemminkin. No ihan aavistus. Ihan aavistus tossa niin kuin saa ollakin. Nyt kun saa vaan vielä ton hylsyn tosta irti ehjän. Näitä tähän jeeppiin liittyviä juttuja on enemmänkin jäänyt rästiin tossa, että mitä kaikkea pitäisi laittaa. Niin toi koneen etupää vuotaa, niin sit mä ostin tän jotain setin. Siinä on toi Stefa yleensä vuotaa, mutta siitä pitää varmaan se koko jakopään koppa irrottaa, että sen saa niinku vaihettua. Niin sitten tässä on tää jakopään kopan tiiviste sitten kun sitä pitää uudestaan kiinnitellä, niin pitää nyt aloittaa ottamalla, onko se nyt damperi sitten vai mikä siinä on siinä etupäässä, niin irti. Kyllä toi aika selkeästi vuotaa tosta etupäästä, se on sotkenut vaan niinku tosi paljon täällä juttuja ilmeisesti, että nää ilmastoinnin, nämä on varmaan ilmastoinnin putkia. Ne ei kyllä tolleen öljyä päästele ulos, niin uskoisin, että toi on tullut kaikki tuolta jakopään huudeelta. Eli nyt pitäisi saada tää heinäpyörä tästä irti. Tässä ulosvetäjää tolle kampiakselin hihnapyörälle sille damperille, niin yritän löytää ja näistä en nyt kun siihen hommaan oo. Ja sitten niitähän nyt saa kaupasta, mutta kun kauppaan on matkaa ja on kuuma ilma, mulla ei ole ilmastointia noissa harrastevekottimissa, niin sit mä mietin, että jos mä vaikka tekisin itse taas, niin mä tuossa löysin tämmösen, tää on Affordin moottorikiinnikkeen se ulkolevy. Niin siinä osuisi niinku 2 reikää kohilleen. Ja sit mä poraisin vaan yhden reijän
ja sitten keskelle reijän, mihin mä hitsaisin ton mutterin. Ja sitten mä hitsaan tähän pultin tai toisen mutterin, että mulla ei oikein löytynyt sellaista sen järeysluokan pulttia, missä olisi pitempi kierre. Näissä oli niin lyhyt kierre näissä niin tässä oli sitten vähän pitempi kierre. Mä ajattelin, että tää riittäisi justiin siihen irrottamiseen. Niin mä ajattelin, että jos tähän nyt poraisen sen torreijän, näitä voisi vähän isontaa. Sitten mä voisin leikata tästä niin kuin ylimääräiset pois, että tää mahtuu siihen syvennykseen. Ja sitten mä voisin tänne tehdä jonkun mikä vastaa sitten siihen niin kuin kampiakselin päähän, että se ei nyt pitäisi kauheasti olla siinä kiinni, koska se on ihan suora se kiinnityspinta, että se ei ole niin kuin tavallaan siinä oikeastaan muulla kuin sen kiilahihnan, ei kun kiilahihnan, kun kiilan avulla pysyy sitten niin kuin rotaatioliike sitten niin kuin päästähän se on vaan niin kuin yhdellä pultilla kiinni sitten. Niin se vaan pysyy siellä paikallaan, että sen pitäisi tulla sieltä ihan helposti pois. No nyt tommosen luotu mä ensin sovitin tuohon hihnapyörän noihin pulttijakoon, että ei se nyt ihan niin hyvin sopinutkaan se A-Fordin jako, mutta kyllä sen sai sopimaan siihen. Sitten keskireikää tähän. Mä en tiedä kuka tän on suunnitellut, mutta on meinaan tiukka tän pikkuflektin irrotus tästä. Tuolla alhaalla on tuollaiset slotit. Nuo, en tiedä näkyykö sit mitään, mutta niihin tulee muovi sen flektin kehys ja siinä on semmonen metalliklipsi. Ja mä en tiedä millä helvetillä se pitäisi tuolta niinku päästä vapauttaa se metalliklipsi tai sitä painamaan. Mä ainakin niinku vaan jouduin sen sieltä vähän niinku väkisin nykimään irti. Ja sitten kun tässä on tää ylivuotoletku ton syylärin, niin mä sitten, tai se menee paisuntasäiliölle, niin tääkin oli niinku tosi tiukka, että se mahtui siitä tulee. Mut mä otin tuolta tuon kiristyspyörän pois. Tää on mä en tiedä pitäisikö tää vaihtaa. Tää on vähän ruotosen näköinen. Tuo laakeri tuntuu ihan hyvältä, mutta kun tää vähän on luistanut tää hihna. Mutta se on todennäköisesti johtunut siitä öljysyydestä. Mutta tuo näkyy mun se tekemä ulosvetäjä. Mä oon nyt vetänyt sillä jo tommosen niin sentin verran sitä ulospäin. Mutta on muuten tiukas toi hihnapyörä tai siis toi damperi. Et luulin, että se sieltä tulisi niinku helposti. Mutta kyllä tossa joutuu ihan töitä tekemään. Mutta toi on tietysti aika karkea toi nousu tuossa mun mutteri, ei pultis, mikä toinen on pultti, minkä mä hitsasin siihen. Niin se tietysti vähän tekee siitä hankalampaa kuin tiheämpi kierteisellä olisi. Mutta mä otan sen nyt irti sieltä, niin tää on niin saakutin tiukassa, että mä en tiedä millä tän saa se kiristinpyörä vähän löysytti sitä, tai sen poistaminen, mutta nyt etenkin kun toi on toi damperi nyt vedetty tonne sivuun, niin se kiristää tietysti sitä tuossa edelleen. Mutta mä katsoin videoita jossain, että jollain oli niinku hihna kanssa paikallaan, kun irrotti ja sitten kun toi tosta muljahtaa pois, niin sen hihnan saa sieltä paremmin sitten irrotettua. Mä jatkan irrottamista. Ja tämmönen se mun
ulosvetäjä sitten loppuviimeksi oli. Että ihan tommonen levyn pala, missä on 3 pultin reikää ja sitten yksi isompi pultti. Sitten mulla oli tossa kampiakselin päässä tää oli messinkinen tommonen, en mä tiedä mikä osa tää nyt oli, mutta se näköjään vähän kärsi siinä, mutta se ei niinku haittaa, koska se on tärkeämpää, että se kampuran pää ei ottanut osumaa siinä kun mulla nyt oli tosiaan tää ulosvetäjä semmonen, että siinä ei ollut mitään pyörivää osaa, niin mä ajattelin, että mä laitan tollasen sinne väliin. Mutta toi ei näköjään kestänyt ihan täysin sitä. Pitää katsoa sinne. No ei sitä kiinnitettäessä tarvii, että mut joo, toi oli hyvä. Säästin 100 siinä hommassa ja pari tuntia aikaa, kun ei tarvinnut hakea kaupasta ulosvetäjää ja irrottaa puskuri, kun sen siinä vissiin joutuu tekemään. Katsotaan vielä toi alta, elikkä on muuten öljyn. Et kyllä tää aika selkeästi oli vaihdon tarpeessa. Mun pitäisi ottaa toi jakopään koppa irti ehkä. Tai siis varmaan pitäisi, mutta se voi ollakin sitten isompi homma. Katsotaan. Mä tutustun taas aiheeseen ennen kuin rupean tekemään. Ulkon on 28,5 kuulemma. Ja täällä sisälläkin alkaa olla aika lämmin. Tätä Stefaa täällä on irrottanut ja musta toi nyt lähtikin irti tai tuolta tulemaan. Mulla oli vaikka minkälaista yritystä tässä, mutta tämmöisellä taivutellulla ruuvimeisselillä tää täältä lähti tuleen. Tää on vaan vähän pehmeitä tää ruuvimeisseli, että äkkiä muuttaa muotonsa, mutta tuleeko se sieltä loppuun? Tää varmaan vielä kerran käydä ruuvimen penkissä kääntelemässä niin saan sen sitten pois. Mä en nyt vielä ole varma, että irrotaanko mä tän kopan. Mä en oikeasti tiedä mistä se öljy täällä tulee. Tää on ilmeisesti tää öljypohjan tiivistö on se niin kuin tyypillinen kohta, mitä mä nyt ymmärsin. Niin sitten tavallaan mulla ei ole mitään hyötyä irrottaa koppaa, jos se kopan tiiviste ei yleensä vuoda. Et jos tää nyt olisi se mikä vuotaa, niin mä nappaan ton irti ja vaihan se Stefan nyt ainakin. Ja sit mä mietin, että mut jos mä haluan tän vaihtaa, niin mun on otettava joko toi koppa tai sitten toi venttiilipohja event. Öljypohja pois. Täällä rupeaa olemaan aika lämpönä. Jes, mä käyn vääntää tää. Otin ton Stefan irti ja tuossa on toi uusi Stefa ja korjaussatsi tuohon timing cover set. Ja kävin tuolta vielä kurkkaamassa, että jäikö sinne se Stefan toi jousi sinne niin siellähän se on. Mä jollain taiteilen sen pois sieltä, niin sitten se olisi uutta Stefaa vaille. Mä otin tommosen holkin. Näkyykö sitä mitään taas? Tommosen messinkiholkin ja sitten oli yksi semmonen isompi prikka ja sitten mä tuolla kampuran pultilla painan ton Stefan tonne paikalleen. Noin. Nyt siellä on
dampperi kiinni. Hihna on paikallaan ja pitäisi olla oikeassa kirjoudessa. Mä vielä tarkistan sen. Ja sitten mä tuossa rupesin jo vaihtaa tukivartta. Mä olin hommannut siis tämmöset uudet alkuperäistyyppiset tukivarret. Ja mulla oli nämä vanhat tukivarret. Tukivarsi itsessään on ihan jees. Pusla vaan on niin kuin mädäntynyt. Ja mä olisin voinut tietysti vaihtaa pelkät puslatkin, mutta nyt oli niin kuin sen samaan rahaan suunnilleen varmaankin. No, ehkä noin vähän enemmän maksu noin tukivarret, en tiedä, mutta niin kuin, nämä on aika halpoja nämä tukivarret näihin, että tää on kyllä laadultaankin vähän. Tää on varmaan alkuperäislaatuinen, niin siinä on vähän siistimpi jälki, toi työjälki, mutta eiköhän se siellä toimi ihan yhtä lailla. Et tässä oli toinen pusla on niin kuin, siellä on tommonen kevennysreikä, tai että se on varmaan vähän niin kuin löysempi johonkin suuntaan näin, kun taas sitten toi toinen, mikä on kiinteä. Mutta tätä ei oikein voi niin kuin väärinpäin laittaa, koska nämä on niin kuin, tää sisäholkki on niin kuin, pitempi toisessa kuin toisessa, että ei sovi sinne kuin yhtiä päin. Tänne mä jo ton yhden tosiaan niinku vaihdoin, tai siis ei se vielä ole niinku kiristelty paikalleen, mutta on vaihdettu. Toi iskarikin olisi kyllä vaihtokunnossa todennäköisesti, tai jostain siihen on kosteutta hikoillut. Mä oon täällä Paarmojen kanssa rasvamontussa ja pitäis vaihtaa toi pakoputken viimeinen pää, tai siis loppupää. Pakoputken loppupää pitäis vaihtaa, niin nää on kyllä niinku toi, en tiedä kuinka vanha toi on, mutta kun katsoo näitä uusia putkia, niin nämä on kyllä aika hirveetä laatua. Tää on Valkkerin kohan, tää on Paarmoja. Paarmoja niin helvetisti. Niin tää putken laatu on niinku jotain ihan käsittämätöntä, että mä en kehtais tällaista niinku ruveta myymään edes. Mut Valkkeri näköjään kehtaa, että. Mutta ehkä se käyttöauto justi menee.
vissiin paarmat herännyt, kun tuli helteet, niin täällä on niitä aivan helvetistä. Au. Oho. Ei kyllä nää todennäköisesti siis menee molemmat poikki, mutta ne on niin ruostunut, että toista saa avaimella liikutettua, mutta mä veikkaan, että se menee kohta poikki. Mä voisin hakea pulttipyssyn ja sit sit voisin ehkä ottaa akkurälläkän kanssa samalla. Voisi olla se akku puukkosana, ei se nyt parempi täällä. Täällä on se viittis kipinöidä tänne. Näköjään oli aivan loppu tää ylitys täällä. Mulla on tää pönttö tuolla uusi, mutta siinä pitää näköjään hitsata tuo laippa, niin sinne tulee tommonen niinku massatiivisi sinne väliin. Näyttää olevan ehjätön pönttö. Tämä on sen vielä ollut. Joskus ollaan tähän tästä fiksusti irti. Kyllä tää aika loppu oli tää vanha putki. Tää on ihan kevyt ja tämmönen. Mutta sanokaa tekin nyt. Sanokaa tekin mielipiteenne, että onko tämmönen putki ihan ok vai onko mä vähän turhan tarkka tällaisissa. Vai onko tää niinku luokatonta kuraa tällainen? Eikä tää niinku haittaisi täällä auton allakaan niin paljon. Ainoa, että se ruostuu tietysti nopeammin siitä. Mut sit täällä on niinku tää loppupääkin on tän näköinen, että mä jouduin tähän tekemään pienen
pienen halkaisun tohon, että mä sain sen paikalleen. Se ei oikein tahtonut muuten mennä. Mutta täällä on nyt toi alkuperäinen kiinnike. Tässä kohtaa ei ollut, tai että oli erilainen kiinnike mikä tässä autossa, niin mä joudun siihen soveltaa vielä tuo tallilla kiinnikkeen, mutta en mä viitti täällä ruveta kipinätöitä tekemään. Tässä oli tämmönen mä en tiedä onko tää tehdastekonen, mutta voisi hyvin olla tuolla tehdastekonen kiinnike. Tää on siis, no tämä ei ainakaan niin kuin näytä, tai tää näyttää, että tätä on hitsattu monta kertaa siihen putkeen. Että sitä on pettänyt ehkä siitä. Mutta tää nyt aika tukeva, tää ei päästä ainakaan sivuttain liikkuu yhtään. Että päästään vaan niin kuin vähän joustaa. Tää näyttäisi ihan näppärältä, mutta tää on aivan mätä. Niin mä voisin tehdä tällaisen uuden kiinnikkeen tohon, niin tekisin ton pellin ja tämän käyttäisin uudestaan. Vähän niin kuin leikkaisin pois tota knööliä tosta, että jos mä nyt ensin teen vaikka ton pellin tohon ja kiinnitän sen sitten tähän kannakkeeseen. Tuossa uudessa putkessa oli kaksi tällaista kiinnikettä ja tuossa taakke mä en pysty tätä hyödyntämään, että se oli niin korkealla, että se ottaa kiinni runkoa ja ei siellä ole mitään mihin tän varsinaisesti kiinnittäisi. Eikä mulla ole mitään sellaista, kun siihen tarvitsisi sellainen pieni joustokappale olla, niin mä leikkaan sen pois ja hitsaan tän tämmöisen tilalle sinne, ja vedän pulteilla kiinni. Tai mä vedän ensin sen pulteilla tietysti runkoon kiinni ja sitten vasta hitsaan sen siihen putkeen. Että semmonen vielä, niin sitten olisi jeppi leima kunnossa. Noniin, jeppi olisi sitten leima kunnossa, niin olihan siinä taas askaretta, mutta nyt voisi vaan niinku ajaa sillä. Kiva saada nyt näihin helteisiin tommonen ilmastointi käyttöön, kun mulla on tuossa ollut noin harrasteautot on kaikki ilmastoimattomia, niin nyt meinasin, että nappaan tänne käyttöön, kunhan käytän nyt tänne ensin katsastuksessa. Katsotaan nyt miten se menee. Mulla on kova luotto nyt tähän peliin. Joo, en nyt kuvaa itteeni, kun on kohtuullisen hikinen ja just tuossa sauna lämpeämässä, niin mä kun kärrään tän auton tästä tonne sivummalle, niin katsellaan taas ensi kerralla. Moro!